Meillä tuli semmonen fiilis tossa, että pitäisi lähteä frisbeegolfaamaan aamulla ja miettii, että kaikki stadinrajat on heitty läpi, niin lähdettiin sitten Viroon. Että nyt mennään sitten Viroon heittämään ja saa nähdä, että minkälainen rata sieltä tulee vastaan. Siellä oli aika monta vissiin Tallinnassa ja heitään nyt joku ja heitään toisella kertaa toinen ja silleen, että kuvataan sitten jonkunlaista videota. Tällä videolla on piiltetty Pleikkarin lahjakorttikoodeja, joten kannattaa katsoa video loppuun asti. Kommentoi tässä vaiheessa vaikka, että Teemu Kärkkäri tänne kommentteihin, niin tietää, että sä oot kattonut tähän asti video. Kohta ollaan saavuttu Viron maalle. Tere tulemast ja tälleen. Voi olla, että mä käyn tänään ostaa uuden lippiksen, se saattaa vaihtua tällä videolla nimittäin. Täällä tuulee ihan pikkusen paljon. Kuuluukohan tässä mikissä? Täällä näkyy jo maisemaa ja tiedättekö täällä laivalla on noita oransseja pelastusveneitä, niin äsken joku äijä vaan katteli, että juu, näkeekö hän kukaan. Sitten se oli se, että joo, ei varmaan nää, käveli tuon aidan yli ja meni tuonne pelastusveneeseen. Vähän sen seidin kaveri, jos kohta ollaan maissa kuitenkin, niin jos se on halunnut upottaa tuon laivan, niin ei ole hirveän pitkä matka uida tuonne rantaan. Tere tulemasta. Käytiin tuossa mäkyys syömässä, on elämäni parhaan mäkyaterian. Joku McTasty with Bacon se oli ja sitten otettiin just taksi. Lähdetään frisbeegolfradalle. Ja mukana on totta kai Deus Disc Golfin, mikäs tää maisto on, kiekko, missä on meikäläisen logo. Odotukset on tommoset aika metsäiset. Saa nähdä miten lähtee. Eka väylä Ulvetin radalla. 93 metriä, eli meikälä menee 6 heittoa varmaan tähän. Se on nostolla. Nosto lähtee. XD3:lla. Pikku antsa. Tää oli nyt leveä antsa. Antaa soittaa. Se on aika lähellä kyllä koria. On se. Kova saakin lemppari, tämmönen sateenkaaributsi. Tällä laitetaan nyt tämmönen 85 tohon korille ja tästä lähtee. Sehän meni ihan korjalle, mutta jos ei näytä siinä, niin editoija on tehnyt jotain tällä asialla. Tää on tää... Ennalaisen. Joo. Menikö lähelle? Kyllä se on tossa molekyylissä. Juu. Tästä lähtee valkyyrie, ihan yksi lemppareista. Tää toivon tossa avointa, oli aika semmonen erikoinen. Jos oot kattonut videon tähän asti, niin kommentoi. Jotain. Tästä tulee tämmönen kiva putti vielä. Palkinnon, että oot kattonut. Harmin paikka. Tää on tällaista tää laji. Onko HSL:n bussissa V8-moottori? Pitkät suorat moottorit vai V8? Siihen. Mä alkaa kommenteissa. Mietin vaikka kuka tuolla puskassa asuu. Siellä on jonkun teltta. Ehkä siinä. Lähetä mun silmäpussiin. Mitä ääniä kuuluu? Täällä kuuluu lintu, skeittilauta. Aha. Ja... Tuolla me lähdetään nyt karkkuun täällä.
ja Aaronin voimakasta kävelyä. Tullaan lähes takaisin ihmisten ilmoille. Käyty Virossa fribaamassa ja katsotaan sitten mihin mahan seuraavaksi.